Morjesta mun YouTube-videoon pitkästä aikaa YouTubessa. Tää on harvinainen video, koska mä en oo tehnyt yhtäkään videoa täältä Maltan kämpästä YouTubeen, koska ollaan lähinnä vaan striimattu koko tää aika, mutta nyt mä ajattelin, jotenkin inspiroiduin, että mä voisinkin tehdä tämmösen pienen vlog-tyyppisen videon, lyhyehkön semmosen kuitenkin tästä mun Maltan kämpästä ja striimihuoneesta ja vähän tästä mestasta. Ja tavallaan näyttää vähän teille, mitä on tapahtunut viimeisen 2 vuoden aikana täällä Maltalla. Mutta ilman Suomesta tuotua kahvinkeitintä ei täällä pystyisi kuitenkaan olemaan. Katsokaa tuota mustaa kultaa. Joo, tosissaan 2 vuotta tullut nyt asuttua täällä Maltalla. Oikeastaan 2 vuotta ja 4 kuukautta. Ja suuri osa tästä ajasta on ollut melkein koronalockdownissa täällä. Että 2019 huhtikuussa, kun tänne muutin, niin siitä ehti sen vuoden olla normaalisti, ja sittenhän meillä on aika erinäköiset lockdownit. Täällä on ollut parikin iso lockdowni, kaikki kaupat on kiinni ja niin edespäin, ettei ole päässyt edes salilla käymään. Mutta nyt tietysti on vähän hommaa helpottanut, kun alkaa olla jengi rokotettu ja niin edespäin. Täällä Maltalla on ollut ihan siis, mitä voi täältä sanoa, niin on ollut helvetin kuuma. Nytkin on niin kuuma, että hiki valuu otsalta ja ilmastotilaitteet on pois päältä, ettei ne hurraa tuolla taustalla. Mutta tietysti kämpän saa viileäksi, niin se jeesaa tosi paljon, mutta nyt kun ne on pois päältä, niin siis saman tien tulee kuuma. 38 astetta varjossa. Ja useimmiten mä teen töitä ja istun tuolla huoneessa koko päivän, niin voi sanoa, että on vähän hiki. Ja kesällä sitten, tai talvella on sitten aika kylmäkin täällä, koska nämä huoneistot on täysin falskaavia, eikä edistä ollenkaan. 2 vuotta on mennyt ihan järkyttävän nopeasti. Ei voisi edes uskoa, miten nopeasti aika on mennyt täällä. Mutta tietysti kun on hauskaa, niin aika menee nopeasti. Sen pidemmittä puheitta siis. Tässä on keittiö. Tykkään erityisesti tuosta saarekkeesta, johon voi laskea tavaroita ja vähän pilkkoa ruokia ja niin edespäin. Se on tosi mukava. Keittiö pitää sisällään astiapesukoneen ja kaasulieden, joka oli uusi tuttavuus itselle, mutta on oppinut kyllä käyttää tosi hyvin. Erityisesti kun ostaa kunnon vehkeet, mitä tämä Swiss Diamondin mahtava paistinpannukin on ollut. Hintansa väärtti oli 170. Perus mikro, hellaa, jääkaappia. Se mikä täällä on hienoa, niin tässä asunnossa on aivan valtaisa parveke. Ja siinä kyllä kelpaa. Ei ehkä ihan keskikesällä kauhean paljon niin kuin lämmössä olla tai auringossa, mutta muuten kyllä kelpaa erityisen hyvin ottaa aurinkoa. Tähän paistaa aurinko koko päivän, paitsi illalla siirtyy tänne sivuun. Pieni grillikin siellä, niin sitä on tullut käytetty aina silloin tällä. Keittiö on tässä näin, tää on tämmönen avokeittiö. Tossa vasemmalla on vierashuone, mihin voi majoittaa vaikka kaverit, PT Vatanen ja Testotimo taisi nukkuu tuolla käsikynkkään. Olkkari alkaa tästä. Tää on iso, hemmetin iso, niin kuin kuuluu kaijustakin vähän sen, niin iso huoneisto. Toi mun hifilaitteet huone Suomesta asti tänne. Niille piti erikseen pakata omat vehkeet, mutta siinä on mun rakkaat hifilaitteet tänne asti tuotuna. Ja heijastan tuolta tykistä sitten kuvaa ton Sonin 4K-tykki. Siinä on olkkari, tässä on vessa ja kylpyamme ja suihku. Ihan basic, mukava mesta. Tässäkin käydä pääsee tosta striimihuoneesta heti tänne näin. Tässä on master bedroom, niin kuin täällä tavataan sanoa, eli päämakuuhuone. Täälläkin on telkkari, joskaan se ei ole koskaan päällä. Muutama vaatekaappi, iso sänky ja tuolla on sitten kans vessa ja suihku tuolla. Iltalukemista, kevyttä, tarusomusten herrasta. Tässä on sitten varsinaisesti varmaan tämän asunnon se tärkein huone, missä on nyt sit eniten vietetty aikaa ja mistä striimistä minut tunnetaan. Ja se on tietysti tää mun striimihuone tai studioksikin kutsuttu. Tää on ollut makkari, josta on muutettu striimihuone viemällä sängyt pois ja keskellä lattiaa pöytä, jossa on 3 näyttöä. Kameraständi kuvaa täältä minua, kun mä striimaan tosta, niin kuin varmaan tuttu kuvakulma ehkä tästä suunnasta. Studiovalo. Taustavalona on nämä Philips Hue Signet, jotka luo semmoisen kivan tunnelman tonne selän taakse, joka näkyy kamerasta, niin pystyy säätämään ohjelmasta, minkä väriset valot niissä on ja mitä ne tekee. Tässä on mun tietokonepöytä ja mä hallitsen tästä oikeastaan koko striimiä. Useasti näitä tämmöisiä
skenejä vaihtamalla, mitä siinä näkyy siinä ruudussa. Sitten täällä on mun mikseri, GoXL Mixer, se on kytketty mun mikrofoniin, joka on tässä, se on mun Shuren mikki, SM7B, tosi klassikko studio mikki, podcast mikki. Ja se on kytketty tähän, tässä pystyy tehdä kaikennäköisiä ääniefektejä, muuttaa äänen korkeutta ja mataluutta, tehdä hauskoja juttuja, radioääniä ja kuulutusääniä ja matalaa ja korkeata ja niin edespäin. Pöydällä on myös muutama valo, myöskin Philipsia, luomaan vähän tunnelmaa, värittämään niin kuin tavallaan tänne suuntaan, kun mä istun. Tässä on audiolaitteet, missä mun kuulokkeet on kiinni. Siinä on SMSL:n vahvistin ja toppingin dakki. Tuolla tavalla saa tosi hyvää ääntä ulos sun kuulokkeista, jotka itse asiassa on, nyt kun mainitsin, niin Beyerdynamicin DT1990 Pro. Erittäin varmaan parhaimmat kuulokkeet, mitä mä oon käyttänyt. Ja tosiaan te näette kaksi tietokonetta tässä näin, molemmat Jimsiltä. Ja se johtuu siitä, miksi mulla on kaksi tietsikkaa lattialla siinä. Se toinen näistä tietokoneista pyörittää oikeastaan videopelejä, ja toinen näistä tietokoneista pyörittää striimiä. Mä lähetän siis kaapelin kautta pelikoneesta kuvaa striimikoneelle, ja striimikone lähettää sen kuvan sitten Twitchiin, joten tällä tavalla saa vapautettua resursseja pelikoneelta, eikä sulla mene yhtään aikaa, eikä oikeastaan resursseja kuvan pakkaamiseen ja lähettämiseen tonne striimeihin. Ei mikään halvi ratkaisu, mutta kaikista parhaimman laadun tuova ratkaisu. Mut joo, siis tähän setuppiin on käytetty paljon aikaa ja vaivaa tässä vuosien mittaan. Ja mitä mä sanoin tossa, sen hinnaksi on ehkä tullut 20 000 €, kun lasketaan kaikki osat yhteen. Tietokoneet 3,5 tonnia plus 4,5 tonnia. Mikrofonit, kamerat, standit, studiovalot, taustavalot. Yhtäkkiä sitä rahaa onkin mennyt aika paljon, mutta kun tää on oikeastaan mun duuni, niin mä ymmärrän. Mä ehkä tavallaan sitä kautta haluan panostaa tähän tosi paljon, koska ihmiset, jotka tulee striimiin ensimmäistä kertaa, ne huomaa, ne näkee ensimmäisenä vähän siistimmän setupin, vähän makemmat valot, hyvän kuvanlaadun ja niin edespäin, hyvä äänenlaatu mikrofonista lähtien, niin ehkä ei jää sen takia, osa arvostaa sitä laatua, mitä on laitettu tähän tekniseen setupiin. Ja sen takia mä oon niin perustellut itselleni, että tässä vuosien mittaan, kun on ruvennut laittaa useita 10 000 € tähän koko hommaan, niin ihmiset osaa arvostaa sitä. Ja tästä huoneesta on kyllä kohta striimattukin jo 2,5 vuotta, että tää on kyllä palvellut tosi hyvin minua kaikki nämä vuodet, ja täällä on sattuna tapahtunut tässä huoneessa kyllä kaikennäköistä siistiä tässä vuosien mittaan. Huomatteko muuten tuolla taustalla on tuo mahtava valo? Niin se reagoi mun ääneen. Se on Nano Leaf, jos on kiinni sellainen pieni moduuli, joka mikrofonilla kuulee mitä mä sanon, ja sen takia se välkkyy tolleen. Aina kun mä sanon jotain, ja mitä kovempaa, niin, tai vastaavasti, niin se muuttuu, se valo siinä. Tämmönen on mun striimi-setuppi, ja täällä mä oon vetänyt kohta 2 vuotta. Tai ylikin 2 vuotta. Mitäs tästä sanotte? What do you say about this? The master. Joo, tähän striimiin on ostettu paljon tämmösiä leluja, jotka on tässä vuosien mittaan mennyt ihan älyttömämmäksi, muun muassa tuonne 500 € käsin tehty valomiekka. Halusin vielä sanoa ilmoitusluontoisena asiana, että tämän viikon lauantaina on meidän striimissä tämmöinen niin sanottu juhlastriimi. Tulkahan paikalle vaikka morjestaa. Vedetään videopelejä alkuun, kaikki hauskoja yhteisöpelejä, arvontoja ja loppuun vähän kasinoa ja isoja voittoja ja vähän Morgania. Tulkaa siis tsekkaa, minkälaista live-striimaaminen on täällä mun huoneessa ja mun kanavalla. Boom! Pää kuolee, sillä on hyvät kiert. Tai nyt on hyvät sammuin. Olemat kuoli. Tässä täälläkin ajan. Tuo on 2 äijää. Täällä on Stream Sniperit. Tulkaa mukaan. Takas hallin. 1 nokissa. Jäi. Miro ja Antero. Sit down, Stream Snipers! Sit down! Mä en tiedä, miten tää on mahdollista, mutta meidän traktori ja lava on molemmat katollaan. Okei, chatti valitsi 4. Voiko se olla 1000?